Joo, tässä taas. Suomessa hovioikeus teki mielenkiintoisen päätöksen tässä vaiheessa. Venäjältä oli tullut isä lapsensa kanssa Suomeen syksyllä ja haki turvapaikkaa. Mutta Venäjällä ollut äiti vaati lapsia palautettavaksi kotimaahan, mutta Helsingin hovioikeus hylkäsi tämän äidin hakemuksen. Palautus Venäjälle vaarantaisi lapsen henkisen hyvinvoinnin. Vaikka tässä tapauksessa mikä tässä oli lapset tai lapsi, niin oli asunut Venäjällä koko ikänsä, eikä ole mitään siteitä Suomeen. Mutta tässä tapauksessa se isä katsoi ja oikeus tuki, että tässä vaiheessa, jos lapset jäisi sinne maahan, ne joutuisi oikeasti militaristisen koulun ja kulttuurin armoille tässä vaiheessa. Tässä oli mielenkiintoinen isä, tämä äiti väitti, että mies manipuloi lapsia väittäen, että Venäjällä on sota. No, kertoo kai propagandan vahvuudesta ja millä tavalla ihmiset haluaa uskoa siihen. Eli tässä oli aika mielenkiintoista, että tämä oli kuulemma, että 12-vuotiaan lapsia osallistui oppituntien ulkopuolisessa aktiviteettina aseharjoitukseen, kadettiluokkaa kävien oppilaiden monipiirista kehitystä, kaikkea muuta fyysistä koulutusta, lujatahtoisuutta ja kurinalaisuutta, eli junioriarmeijan osastoyhteydessä pidetty harrastuspiireihinkin tässä vaiheessa ja muita, että tässä etnokulttuurisen koulutuksen tutkimalla ja opettamalla Venäjän kansanperinteen traditioita. Eli tämä on aika karua. Ja ainakin tässä uutisten mukaan lapset molemmat vastusti, että ne ei halua takaisin Venäjälle. Ja hovioikeus katsoi, että lasten kehitykselle ja henkiselle hyvinvoinnille Venäjällä olo on hyvin vaarallista ja vahingollista. Sanahan, miten tämä päätös alkaa toimia. Nyt rajat on jossain määrin kiinni. Mutta alkaako meille tulla pakolaisia jossain vaiheessa ihan hemmetisti, niin kuin Venäjältä oikeasti? Perheitä ja muita vastaavaa. Ei tiedä. Eikä sen takia nyt niin kuin sitä raja-aitaa ja muita aiotaan pystyttää sinne. Koska me ei tiedetä, miten tämä tulee päättyä. Hyvin ikävästi varmasti. Monella päättyy se millä tavalla tahansa tämä sota. Mutta nyt nähdään yksi piirre, mikä siinä on. Ja Suomen laissa nyt on päätetty, tai oikeus on päättänyt, että tällaisia lapsia ei palauteta Venäjälle. Ja kai tämän isänkin turvapaikka on hyväksytty, tai katsotaan nyt, miten me käy. Tosin ei sille varmaan hyvin käy, jos se palaa Venäjälle ja ilman lapsia, mutta eihän sitä voi tehdä sinänsä. Tässä ollaankin vähän mielenkiintoisessa tilanteessa. Eli tässä voi olla pieni ensimaku tulevasta, mitä voi olla tulossa seuraavien vuosien aikana tai vuoden aikana. Ei tiedä, miten on päättymässä. Mutta miettikää oikeasti. Tässähän oli kymmeniä tuhansia, tai Venäjältä pakeni satoja tuhansia nuoria miehiä, ennen kuin Suomi laittoi rajat kiinni jo sinänsä. Mutta kohta voi alkaa tulla niitä turvapaikanhakijoita enemmän. Ja sitten me ei tiedetä, missä ne on ollut. Voihan ne olla rintamalla ja tehdä sotarikoksiakin sinänsä. Tai sitten ne on vaan tavallisia ihmisiä, jotka yrittää paeta sitä totalitaarista valtiota tai valtion hajoamista, mahdollista sisällissotaa ynnä muita vastaava. Puhumattakaan siitä, että tapahtuuko sitä vielä karmeempa, niin kuin ydinaseita, ja sitten ihmiset yrittää päästä radioaktiivisuutta pakoon, jos Pietari katoaa maanpinnalta tai Moskova. No, eikä siihen asti mä en usko, että mennään. Tai no, ainahan sitä erehtyy. Mutta toivon mukaan ei mennä, ja ehkä tämäkin jollain tavalla vähän rauhallisemmin päättyy. Mutta jos Venäjä jatkaa niin kuin, no, tuollaista lasten kouluttamista ja muuta, niin osa vanhemmista huolestuu asiasta. Tässä tapauksessa isä päätti, että ei lapsia ei tälle altisteta. Äiti oli ei ollut samaa mieltä, aika yllättävä. Eli tässä ollaan aika mielenkiintoisessa tilanteessa. Ainakin oikeus oli päättänyt näin ja näillä tiedolla tässä mennään sinänsä. Katsotaan, mitä tuleman pitää. Voi olla lisää sotkua. Tässä kaikki. Jatkoja.